Se olisi heinäkuun 11. päivä ja Mimmillä on synttärit ja Ainolla oli vasta tuossa viikko sitten, niin nyt täällä Mimmille on yllätystä tehty. On herkullinen nakkikakku. Ja sitten on täällä niin Aino on tehnyt Mimmille kortit. Niin tämmöiset on sinne, mutta niin synttärisankari on. Minnekään se on mennyt, niin ei oo. Kato, Mimmi! Mimmi! Sieltähän sinä tulet. Voi minkälainen herkku sulla kun on. Istupa siihen. Istu. Istu siihen. Niin, annahan päivä. Ja paljon onnea 2-vuotiaalle neitokaiselle. Siinä on sulle kakku tehty ja sanotaan mustista ja miristä ja muualtakin voi laittaa Elovaaran tiede tulemaan tämmösiä pikkuherkkuja ja leluja sitten meille tänne. Aino on tuolla lämmittelemässä, kävivät uimassa äsken, niin katsotaan mitä se Mimmi tuumaa kakusta. No niin, hyvä. Siinä. Hyvä, syö vaan. Siinä voi, minkä hieno kakku on Mimmille. Joo, meinattiin Mimmin kanssa lähteä käymään vielä uistelemassa tässä iltareissuutta, niin joo, meillä kuhaa varmaan kyllä on jääkaapissa ihan riittävästi, mutta niin muurinpohjapannu ostettiin tuossa, niin sitä tässä kärrytän. Melko tulletta, niin Mimmi. Mimmi on sitä mieltä, että pitäisi lähteä noita ahvenia jahtamaan tuohon Niemenkulumaan. Ei me nyt terassata, annetaan nyt lihota siellä järvessä vielä. Niin. Joo, että paistaa pirjaltetta sitten tuossa muikkuja kävi hakemassa, niin niitä koe ponnistetaan tällä sitten, että niin. Sitten otetaan silavaa tuohon. Sopin kanssa samalla tätä saa tuohon pintaan vielä sitten. Kalat hyppii sen, niin Mimmi on terävänä heti, että niin pitäisi lähteä pyystämään se pois. Niin. Joo, poltetaan pannu puhtaaksi tuossa ja rasvattaa sitten ja jytkästään muikut tuohon pannulle sitten. Että niin. Saa hyvät leivänpäälliset tuosta sitten vielä. Niin. Tässä on semmonen kilon pussin puhko äsken noita muikkuja, niin ruisjauhot on siellä ja suolla. Paljonko meillä oli Mimmi suhe siinä, että niin desi ruisjauhoja ja sitten 2 teelusikkaa suolla. Tässä on helppo, ei tarvitse käsiä sotke. Sanotaan lätkimään voita, pannuja ja öljyä sitten siihen, että niin tätähän pitää olla reilusti. Reilusti kovaa on voi kyllä. Ainakin pannu on kuuma ja poltettu, niin virrätettäpäs Mimmi vähän öljyvästi siihen sekkaan. Niin, tuolta. Öljyäkin reilusti vaan siihen. No nyt tehdään tämmönen laiskan miehen tällin varoppa Mimmi vähän sen. Ei tuli. Että koko helaa hoito vaan tuohon ja niin jauhoja vaan pussiin. No, katsotaanpas tuolta meidän lasta, niin eikä siinä rupea kohta muikut tarkenemaan, että niin Mimmikin odottaa, että niin taitaa olla, että tarvittaan pikkuinen klapina, että tuli sisään vielä hänkyä lisää. Ole vaan. Joo, apukokille pitää olla kans tässä näin. Niin se on hyvä voita sinne. Se on Mimmistä herkkua. Ruppee karva kiiltämättä. Sillä lailla. Joo, piti lisätä pannuun vähän voita tuossa, kun jauhokin meni niistä puhkista melko paljon tunnetta. Tänne tulee kunnon voissa paistetut muikut. Tulee hyvää tälliä tällä. Mutta kun pyöritellään tuolta, niin tällä lailla. Ei tarvitse olla yksi kerrallaan pyörittelemässä näitä muikkuja tällä tänne. Tässä on hyvä. No, muutama minuutti vielä annetaan olla ja ruvetaan kahtamaan kakkua. Joko ne rupeaisi kaikkelemaan kypsiä, että ei niistä kauaa kestä. Kun sillä lailla. Joo, ainakin reilulla rasvalla paistetut muikut tuli tänne. Tää
menee aina muutaman vähän silipuksi, mutta ne pystyy ne syömään ne silipukki tuolta. Katsotaan, niin jalallekin tuota. Ja. Joo, ei tässä kyllä kauan kestä, kun nämä kuumapannu vaan, niin äkkiä ne tulee helposti kyllä. Että eikä haittaa vaikka rasvot ja roistuu tällä kartanolla, kun ollaan. Joo. Uusko, että ruppaa olemaan muikut kypsi. Se on pikainen toimitus tämä muikun paikka täällä. Uusko, täällä viitellään vielä vähän niitä tuonne kauttalta vähän tuonne. Ruppaa olemaan valmista tälliä tuosta. En tiedä tuoksuuko sinne ruutoon se puolelle, mutta niin. On hyvän näköistä settiä kyllä. Että joo, tämmöset syntymäpäivän eväät on Mimmille vielä tuossa. Tuottaa kohta pannu nostamaan pois sulinta ja mitä tämä on valmista. Valmista kallaa on jo tämä. Joo, muikut on valmiita, että ei muuta kuin pyttyy vaan tuonne. Niin. Lämmukuulota tuolla mäkin sisällä odottaa, että niin. Toivoja ainakin siellä, että niin. Ja Mimmihän se on se koemaistaja, mutta kun vielä on liian kuumia nämä, niin kuumaa Mimmi. Sullakin suupalla vielä, että odotetaan vähän aikaa. Joo, laiskan miehen muikut on tässä, että niin. On hyvä. Sitä muikkoa on hyvä kalaa kans, että niin. Joo, meillä makuuraati täällä nyt kasassa, että niin. Siitä vaan koppat kiinni. Maistahan. Entäs Mimmille? Onko tämä vielä kuuma? Millekö se maistuu? Joo. Näkyy maistuva jo. Taas lähti tuo Toivokin mukaan uistelemaan. Toista vapaa lasketaan, niin jo pätkätti heti kiinni. Tai kaikkia vehtiläiskerettä saa kellassa ja Toivo. Katsotaan mitä sieltä tulee. Koska meidän pihit on täällä näin. Alako reissu luppaavat. No, toivovat katolikemmissä, että ottaa kumpaa se on. Siellä on lurkkivaapua ja rigidiä ja tuolla reissu. No, siellähän puhaa näkyy olevan lurkkivaapussa kiinni, että ihan mittakala on tullut. Otetta. Jos se tulee kiinni. Meidän pihit. Mimmi ei koske siihen. Pois. Tän tuolta vaan irti. Siellä se synttäri sankari keulassa istu, piti toulun vieren päästä, että niin ylemmän perämiehen paikalle takaisin. Toivon kanssa siellä on. Siellä alkoi taas parmajahti, että niin millä on. Säpääkkä tytteli kyllä ottamaan kiinni muuten. Mimmi on terävänä, kun sillä niin, taas pätkästä kalaa kiinni tuossa. Annetaan Toivon vatketa tuolla, että niin mikä siellä syvään päältä iskee kyllä. Mimmi on terävänä, kun mikä kalaa siellä on. Niin. Ei ole enää pitkä aika, kun päästään mehtuun hommillekin kyyhkymme täällä. Niin. Joo, se kalaa karkas äsken, että kaikkihan ei voi saada aina. Että niin. Tai eipä tuo niin väliä meillä on. Onko Mimmillä ollut hyvä reissu? Mimmi, onko sulla hyvä reissu ollut siellä? Niin, onhan Mimmi tykkää. Toivon kanssa laternin vielä tulee. Ja Kuhan kanssa paininut välillä siinä. Niin. Katsotaan, laitetaanko me takaisin tuo kuhaa uimaan kohta tänne. Joo, se tuo laitilla Joona tekee näitä lurkkivaappuja, niin mä laitan sen puhelinnumero siihen. Että siltä voi kysellä niitä vaappuja, jos ruuaa pitää. Joo, Mimmin syntymäpäivä, niin Kuhallakin on hyvä tuuri tänne, että niin pistetään takaisin parempaa. Päästetään uimaan. Sinne vaan. Mimmi kahta, että mitä nämä ukko teet oikein, että niin sinne meni syntymäpäivä kalaa, että niin.